Onko sä Tuula ikinä ihmetellyt sitä, että meidän isovanhempien ei ollut tarvis pelätä vanhenemista? Pelkäs ehkä johonkin vaivaistaloon joutumista, mutta itse vanheneminen ei ollut sellainen pelon aihe. Mistä se voisi johtua? Se on kyllä totta. Musta tuntuu, että yksi tekijä on se, että ikääntyneet ihmiset on meillä vähän erillään yhteiskunnassa niin kuin lapsiperheiden elämästä esimerkiksi, että aiemmin isovanhemmat olivat yhdessä siellä perheiden kanssa ja elivät sitä arkea ja se tuli niin kuin tutuksi se ikääntymisen ilmiökin, mutta sitten toisaalta yhteiskuntakin kauheasti ihannoi nuoruutta, että se on rakennettu tämän nuoruuden varaan, mutta sitten niin kun ikääntyneet ihmiset ovat niin kun näkymättömissä ja sitten säikähdetään, kun tajutaan, että hyvänen aika, mehän kaikki ikäännytään. Mutta onko se sitten tämä ikääntymisen pelko, joka saa aikaan sen, että nyt kun mekin ollaan oltu vaalihommissa, niin joka toinen tai lähes jokainen tulee sanomaan sitä, että heidän suurin pelkonsa on se, että he jäävät yksin kotiin. Se on totta. Ja kukaan ei heitä hoida. Tämä on ollut ihan näissä vaaleissa niin ihan sellainen niin kuin keskustelun aihe ja se pelottaa ikääntyneitä ihmisiä, mutta mä luulen, että tässä nuortenkin ikääntymisen pelossa on juuri se, että pelätään sitä, että jäädään yksin ja heitteille, että kukaan ei minusta huolehdi. Ja sitten yksinäisyys on varmasti takana siinäkin. Ja sitten kun ajattelee tätä huolehtimista, niin meidän yksi suuri ratkaisuhan tähän pitäisi olla tämä omaishoito. Mutta että sitten kun katsoo, että mitä se omaishoito käytännössä on, niin sehän on se, että aluksi on yksi terve hoitamassa sairasta, mutta kun se sairas on sitten poistunut keskuudestamme tai sairaalaan, niin sitten tämä hoitaja onkin se uusi hoidettava. Onko siinä mitään järkeä? Joo, näitä tapauksia mä oon ihan oikeasti nähnyt ja tämä omaishoitoasia pitäisi kyllä niin kuin todella käydä läpi. Ensinnäkin se pitäisi olla samoilla kriteereillä koko maassa saatavissa, mutta sitten toinen on, että erityisesti pitäisi satsata siihen, että nähdään, että kun ikääntynyt hoitaa toista ja hänellä ei ole mitään ammattitaustaa, niin kyllä siihen tukea ja apua tarvitaan sinne kotiin. Ja sitten näitä vuorotteluja, että saa viikoksi tai 8 hoidettavan välillä puolisonsa niin hoitoon ammattilaisten, tämmöisen kuntouttavaan hoitoon, sehän puuttuu meiltä. Ja sitten taas ollaan kotona ja vapaapäiviä pystyisi pitämään. Mutta yli puolet omaishoitajistahan ei pidä niitä, ei raatsi jättää, koska se oma hoitaminen on niin raskasta ja nyt puhutaan paljon siitä omaishoidon korvauksesta, mutta mä oon aina yrittänyt sanoa sitä myös, että musta se olennaisin asia on se, että se hoitaja säilyy kunnossa, jaksaa ja että hänen kuntonsa ei romahda sen takia, että se omaishoitotyö on tosi raskasta. No mutta miten tämä sitten voitaisiin ratkaista, mitä me voitaisiin tehdä? Sinä ja minä ja kansanedustuslaitos, me kaikki. Mitä me voidaan tehdä, että tämä vanhenemisen pelko ja yksin hoitamattomaksi jäämisen pelko voisi väistyä? No kyllä yksi keino on tietysti se, että nämä palvelut on kunnossa ja että olisi niin kuin oikeasti yksi paikka, mistä saat apua. Ja kun sä soitat, niin sieltä sitten tulee apua heti ja sellaista niin kuin tukea ja katsomaan, että mitä on tapahtunut, mitä tarvitaan. Koska ne tilanteethan on semmoisia, että sä sairastut tai kompastut tai kaadut ja sitten joutuu palaamaan kotiin yksin ja sitten huomataankin, että siellä ei pärjää. Ja siinä ei voi sitten 2 viikkoa odotella, että joku tulisi kauppareissua tekemään. Että tämmöistä ihan niin kuin arkilähtöisesti mietittäisiin, että mitä siinä tilanteessa ihminen tarvitsee. Eli se, mikä sä oot itse asiassa kertomassa tai suosittelemassa meille kaikille, olisi tämmöinen subjektiivinen oikeus hyvään hoitoon, huolenpitoon ja ihmisarvoiseen ja merkitykselliseen elämään. Kyllä, se varmasti olisi niin kuin tervetullut, että meillä olisi subjektiivinen oikeus merkitykselliseen elämään ja turvaan niin kaikissa vaiheissa. Että se on tosi kannatettava idea. Se me saamme aikaan. Tehdään se. Tehdään se.